lemppariteemoista. Eli puhutaan johdatuksesta ja synkroniasta, siitä, että kuinka ne näkyy ihan siis arkipäivässä. Että ei semmoista että kun meditoin tai hankin itseni johonkin tiettyyn tietoisuuden tilaan tai kun odotan merkkejä universumilta, niin sitten saan johdatusta. Kerro myöskin siitä, että mikä on se tärkein vastaanotin, mikä on se tärkein kanava, mitä kautta se tieto tulee, se johdatus. Ja synkronistiset tapahtumat liittyy tähän koko hässäkkään, eli kun sitä johdatusta tulee, niin silloin elämä myöskin menee ikään kuin enemmän virtaavuudessa, enemmän flowssa. Ja tulee se semmoinen tunne, että asiat sujuu helposti. Tiedät olevas oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja tekeväsi oikeita asioita. Ja sivutaan myöskin semmoista teemaa, joka on tietysti itsessään hirveän laaja, mutta otetaan siitä muutama pointti esille, että minkä takia se johdatus aika usein hämärtyy ja mikä siinä on sitten semmoinen, että mikä saa semmoisen fiiliksen, että mä en nyt oikein tiedä, että mitä mun olisi tarkoitus tässä tilanteessa tehdä. On sitten kyse niinku isommista tai pienemmistä jutuista. Eli aika kiva setti. Mä arvioisin, että olisiko semmoinen puoli tuntia, 40 minuuttia. Katsotaan, mä en ole mitään aikataulua tähän laatinut. Ja lupaan laittaa välillä lukulasit päähän, että jos teillä on siellä jotain hyviä kysymyksiä mielessä, niin saa laittaa. Olisi niin kauhean kiva, kun tässä olisi sellainen vastakamera, että näkisin sieltä kasvoja ja muuta, että tämä tämmöinen puhut pienelle neliölle, niin se on omalla tavallaan vähän hassua. Joo, johdatus ja synkronia. Elämä virtaa, kun ne kaksi palikkaa nätisti kietoutuu toisiinsa. Ja kerron tämmöisen esimerkin itse asiassa ihan kohta, mutta jos nyt vielä siis, kun synkronia voi olla semmoinen sana, joka ei ole välttämättä kaikille ihan itsestään selvä, että mitä se tarkoittaa, mutta se lyhyesti sanottuna tarkoittaa samanaikaisuuksia, semmoinen niin kuin, ikään kuin voi sanoa, että yhteen sattuma, mutta kun sattumaa ei ole, niin sitten kutsun sitä synkroniaksi. Et siinä niin, kuin niin naksahtaa kohdilleen ensinnäkin, että on tavallaan niin kuin sillä kanavalla, että huomaa sen johdatuksen ja sitten vielä miten mä otan sen, että se on niin kuin se maailmankaikkeuden tai universumin tai korkeamman viisauden tai oman korkeamman minän nimiä on monia, mutta se semmoinen rakkaudellinen johdatus myöskin, jonka tarkoitus on jeesata, tarkoitus siis auttaa, että tarkoitus on, että elämä sujuu flowssa ja tarkoitus on, että me huomataan sitä johdatusta siinä arkipäivässä. Esimerkiksi semmoisiin tilanteisiin, että on joku päätöksentekotilanne ja halutaan, että huomaa, että hei, että tämä on se suunta, mihin sä lähdet. Tai just, että mitä tehdä jossain tietyssä tilanteessa, valintatilanteet, mikä on se hyvä, mikä on se oikea suunta. Tähän on olemassa myöskin yksinkertainen keino ja testi sitä selvittää. Ja mä otan sen sitten esille seuraavassa livessä. Eli tämä kerta ja sitten se seuraava kerta liittyy kiinteästi toisiinsa. Että se on ikään kuin jatkoa tälle, mitä me nyt lähdetään puhumaan. Minkä takia tässä on toi koiranpallukka? Se on mun rakas ensimmäinen lapsenlapseni, mun pojan koira, jonka nimi on Reiko. Ja tästä on tämä käytännön synkronia-esimerkki ihan nyt viime viikon torstailta. Oli semmoinen tilanne, että poika laittoi viestiä, että Reikolla on märkä kohtu ja joutuu leikkaukseen. Ja tietysti sitten soittelin perään ja sitten poika vaan sanoi, että joo, että se oli jännä tilanne, että se rupesi niin kuin vuotamaan verta ja hän oli soittamassa eläinlääkärille ja samaan aikaan, kun hän opiskelee eläintenhoitoa, niin samaan aikaan kuunteli etänä luentoa koiran märkäkohdusta. Ja
olisit saanut ajan eläinlääkärille samaksi illaksi. Se oli ollut märkä kohtu ja seuraavana päivänä leikattiin ja nyt tämä tytön tylleröinen voi oikein hyvin. Mutta siinä oli tämmöinen, niin kuin, vuodessa on 365 päivää ja miettii, että opiskeluissa on erilaisia teemoja ja luentoja on joka päivä monta. Ja just sillä hetkellä, kun sä olet soittamassa tuommoisesta vaivasta, joka on semmoinen kerran elämässä sattuva tyttökoiran elämässä silloin, jos huono tuuri käy, niin kuinka nämä kaksi asiaa, tämä luento ja tämä puhelu ja tämä vaiva, sattui just samaan aikaan, saman tunnin sisälle. Älkää välittäkö, tuolla on nyt yksi innokas, ehkä toin tähän eläinenergiaa liikaa, mutta oven takana raapii yksi minun kolmesta rakkaasta kissastani. Siitä tulee vähän äänihaittoja, mutta jos mä päästän sen sisälle, niin mä voin kertoa, että siitä on vielä enemmän haittoja kuin tämä ääni, koska sitten se ei ole enää pelkkä ääni, vaan sitten se pörrää tässä meidän välissä. Joten eiköhän se sieltä rauhoitu kohta. Tämä on tämmöistä arkipäivän synkroniaa. Eläimiä puskee joka tuutista, ainakin silloin, kun mun kanssa on tekemisissä. Että se on niinku just näin. Sitten puhutaan vähän siitä, että mitä kautta se informaatio tulee. Eli tämä siis johdatus, sehän tapahtuu se johdatus ikään kuin, se on sitä informaatiota, joka sinulle tulee niin kuin tavallaan itsesi ulkopuolelta elämän tarjoilemana tavalla tai toisella. Ja siinä vastaanotin on keho, ei aivot. Se on hirveän hyvä erottaa. Mieli tulkitsee ja mieli sitten tekee siitä informaatiosta, joka on tullut, mieli tekee johtopäätöksen. Mutta vastaanotin ei ole aivot, vaan se on keho. Ja keho on ensin. Et sitä on vähän vaikea erottaa toisistaan, koska kehon reaktiosta, on se sitten mikä tahansa, niin seuraa nanosekunnissa salaman nopeasti joku mielen tulkinta, että mikä juttu tämä on. Tai sitten välillä me ei noteerata sitä ollenkaan, mikä on myöskin kohtuullisen tavanomasta. Että ei ole niinku mitään, että tuntuu miltä tuntuu, että on niin tottunut tiettyyn tunnetilaan, että on vähän semmoinen, että mitä tahansa tulee, niin ei siihen niinku pysähdy kiinnittämään mitään huomiota. Katsotaan, onko mä laittanut tuohon sitten. Joo, mä laitoin muutaman tekstin valmiiksi, niin mä katsoin, että suurin piirtein pysyy teksti tässä samaan aikaan, kun mä siitä juttelen. Ja kehossa on meillä on nämä 5 aistia. Ja sitten on myöskin selvä aistit. Ja sitä johdatusta tulee molempien kautta. Se on hirveän hyvä niin kuin muistaa. Ja selvä aistit, sanoisin, että ne on jokaisella, koska intuitio ja sen käyttö, se kuuluu ihmisyyteen. Se ei ole vaan joku semmoinen pienen jonkun erikoisjoukon spesifi kyky tai taito. Se, että kuinka paljon niitä on tottunut käyttämään, kuinka harjaantunut siihen on, niin se on sitten toinen juttu. Mutta mahdollisuus, niin kuin ne aihiot, ja ne on olemassa kaikille, suurin osa ei välttämättä kiinnitä niihin mitään huomiota, ja jos kiinnittää, niin ei tiedä, mistä on kyse. Mä usein ihmisten puheesta pongaan paljon sitä, että he saa valtavasti tietoa selväaistien kautta, mutta se on sitten semmoista, että lähinnä niin kuin ihmetellään, että tosi jännä juttu, että tämmöinen sattui mulle, ja silloin kun näitä sattumuksia tulee, niin silloin se potentiaali on tehdä sitä ihan tietoisesti. Ja se helpottaa elämää todella, todella paljon. Mutta tämä kakset, fyysiset ja selväaistit, on niinku ne 2 väylää. Eli esimerkiksi semmoinen, että fyysisten aistien kautta esimerkiksi näkö, niin totta kai, että näet, jos vaikka talitintti tulee koputtelemaan ikkunaan 5 kertaa päivän aikana ja sulla on tapana tulkita eläinten tuomia viestejä, niin sit sä tiedät, että nyt sun on syytä kiinnittää johonkin huomiota ja se tapahtuu fyysisen näön kautta.
Tai semmoinen, että toistuvasti huomaat jonkun tietyn tyyppisen lehtiotsikon tai vaikka rekisterikilvissä autoissa huomaat jonkun lyhenteen. Nehän on, kun siinä on kolme kirjainta, niin väkisinkin lyhenteitä, mutta jotain semmoista niin kuin itsellesi merkityksellistä, joka toistuu ja toistuu ja toistuu. Ja tulee semmoinen fiilis, että hei, että tossa on nyt mulle jotain, että mun on syytä toi huomata. Että siinä oli nyt, ja sitten tietysti niin kuin ihan kuuloaistin kautta, se on hyvin niin kuin helppo kanava, että voi olla, että just kun pohdit jotain asiaa ja avaat radion, niin sieltä tulee joku biisi, jonka sanat on täsmälleen sitä, mitä sä oot miettinyt, ja sieltä kiinnität huomiota erityisesti johonkin lauseeseen, joka tuntuu, että tämä on nyt kuin naulan kantaan, että tämä liittyy tähän mun kysymykseen, ja itse asiassa siinä taitaa piillä myöskin jonkunlainen vastaus. Eli tämä on sitä fyysisten aistien kautta saatavaa informaatiota, ja mä kohta avaan pikkusen sitä, että mitä niin kuin selvä aistit sitten käytännössä tarkoittaa. Ja sitten on tunne. Kun keho on se vastaanotin, jos sä mietit, että keho on kuin semmoinen huippuunsa viritetty radiovastaanotin. Radio nyt ei ole mikään ihan huipputekninen laite, mutta kuvittele niin kuin radiotekniikaltaan potenssiin biljoona tai jotakin. Siis paljon hienompi, hienoviritteisempi, mutta käytetään tässä nyt tätä radioa. Ja keho ottaa tunteen kautta vastaan sitä informaatiota koko ajan. Ja mä en tarkoita nyt niinku pelkkää tämmöistä niinku siis tuntoaistia, vaan ihan sitä, että siis fyysistä tunnetta, tai siis näitä meidän emootioita, tunteita, että miltä musta tuntuu. Että se on se meidän sisäinen ohjausjärjestelmä, joka on kaikkein tärkein. Ja sille vastine on selvä tunne. Se on se vähän mystisempi versio näistä meidän omista tunteista. Ja taas utelen täältä, että olenko tänne kirjoittanut jotakin asiasta, ja olenhan minä hyvä, kun ei ulkoa muista, että mitä mä oon niin kuin siirtänyt nämä mun bulletin pointit, mitä mä kerroin, kun mä rupesin pitämään livejä, että miten mä päätin, että en niin kuin liikaa valmistele tai tuunaile, että mä teen jotain 5 bulletin pointtia, että mitä mä aion kertoa, niin sen takia mä käytän tätä striimausohjelmistoa, jossa mä en saa ääntä päälle livessä, niin sen takia, että mä saan sinne lisättyä näitä asioita, niin se on itse asiassa tosi kiva juttu, tai kuvia, niin kuin toi Reikon kuva ja näin poispäin, että saa vähän jotain niin kuin kättä pidempää, ettei ole pelkästään tämä puhuva pää tässä kameran edessä. Mutta selvä tunne, tuossa lukeekin, että se on toisen tunne, jonka sinä tunnet. Et mietipä, että sun keho on se vastaanotin. Ja tunne on energiaa. Se lähestyy sun kehoa aaltona. Tai sitten energia kulkee aaltoina tai hiukkasina. Että se tulee jossain muodossa sinua kohti ja sä tunnet sen. Toiset on siinä herkempiä. Jotkut on ihan huippuunsa viritettyjä. Ja toiset ei välttämättä juurikaan tunne sitä ulkopuolelta tulevaa tunneenergiaa. Mä en sano, etteikö se silti vaikuttaisi, mutta enkä tiedä, mistä se johtuu, että on ihmisiä, jotka ei. Se on ehkä joku herkkyysasteikko, missä mennään, mutta se on kohtuu tavallista, että sitä ei juurikaan tunne. Mutta sitten on paljon myöskin ihmisiä, jotka tuntee sen selkeästi, ja sen takia siitä on tärkeä puhua, koska se aiheuttaa ihan valtavasti väärinkäsityksiä ja se hankaloittaa elämää, jos ei ymmärrä, mistä on kyse. Itse puhun kokemuksen syvällä rintaäänellä, koska mulla on ihan mielettömän niin kun herkkä ja tarkka se selvä tunteen taito. Et silloin kun mulla on energiayhteys toiseen ihmiseen auki, niin mä uskon sitä tunnetta, mikä sieltä tulee, enemmän kuin niitä sanoja, koska se tunne kertoo mulle sen totuuden. Ja tästä semmoinen niin kun käytännön esimerkistä tapahtuu myöskin sillä tavalla arkipäivässä tyyliin tahattomasti, että mun ei tarvitse tietoisesti yrittää bongata sitä tunnetta, vaan tässä ihan joskus, olisiko siitä viikko aikaa, me istuttiin
viikonloppuna miehen kanssa tuossa sohvalla ja molemmat teki niin kuin omia juttujansa. Ja yhtäkkiä mä tunnen semmoisen ihanan pehmeän, lämpimän niin kuin rakkaudellisen, ihan kuin muhun osoitettaisiin semmoinen valokeila, joka tuntuu tosi rakkaudelliselta ja se semmoinen pehmeä aalto tuli sieltä. Ja siinä niin kuin jonkun lukemisen tai kuuntelin jotain tai jotain vastaavaa, ajattelin, että nyt mun mies ilmeisesti ajattelee musta jotain mukavaa. Ja sitten siinä hetken päästä myöhemmin niin hän sanoi, että vitsi, äsken mä tuossa ajattelin, että kuinka paljon mä sua rakastan. Mä sanoin, että voi kultaa, että mä tiedän, mä tunsin sen. Mä olisin voinut, niin kun, jos mä olisin silloin kirjoittanut kellosta noi minuutit ylös, niin mä olisin voinut sanoa hänelle, että joo, että sä ajattelit näin 14.44, koska mä tunsin sen tunneaallon, joka sieltä tuli. Ja toi on niin kun se positiivinen esimerkki tästä taidosta tai ominaisuudesta, joka ihmisellä on. Ja sitten se semmoinen vähän haastavampi tai ikävämpi esimerkki silloin, jos ei sitä tiedosta, niin on tietysti päinvastainen. Eli tunnet toisen ihmisen negatiivisen tunteen. Ja se aiheuttaa paljon hämmennystä, varsinkin jos se on ristiriidassa sanojen kanssa. Esimerkiksi yhdessä tilanteessa, jossa olin, siinä oli toisena osapuolena henkilö, joka teki mulle niin kuin eräänlaista semmoista harjoitusta, mitä oltiin opiskelemassa. Ja hän sitten aina välillä kysyi, että miltä se niin kuin minusta tuntuu. Ja mä en oikein, niin kuin, se ei ollut ihan mun juttu se harjoitus. Ja en saanut siitä kiinni ja sanoin sen, että mä en oikein nyt tunne tässä sillä tavalla mitään. Ja sitten mä tunsin hänen suunnalta semmoisen, niin kuin, ensin tuli semmoinen vähän kuin, tikari tai semmoinen pistävä tunne, tuli semmoinen fum, ihan kuin mun kehon tähän energiakenttään tulee semmoinen neulanpistoa vähän lievempi ilmaus, mutta käytetään nyt sitä. Ja sitten perään tuli sanat, että joo, että se on ihan ok, että on ok, että sä tunnet, mitä sä tunnet, eli et tunne tämän harjoituksen osalta nyt juurikaan yhtään mitään. Ja mä tiesin niin kuin koko ajan, että häntä sisäisesti kovasti se harmittaa tai jotain muuta. Että se mun tulkinta siitä, että miksi sieltä tuli se semmoinen ärtymyksen tai harmistuksen tunne, niin sehän on hänen asiansa. Mä en niin kuin tiedä siitä, että miksi se tuli. Mutta se tunne oli kuitenkin totta. Että mä tunsin sen, että se tunne oli hyvin ristiriidassa niiden kohtuullisen lempeiden sanojen kanssa, mitä hän mulle siinä tilanteessa sanoi. Ja tämä on niinku semmoinen ominaisuus, että kun tätä käyttää oman polkunsa johdatukseen, niin sitten tietää, että mikä niinku kulloisessakin tilanteessa on itselle totta. Se on hirveän tärkeä informaatio. Niin osaa sitten valita jatkossa, että mihin tilanteisiin itsensä kuljettaa, kenen kanssa viettää aikaansa ja näin poispäin. Eli tässä on niin kuin valtavan laaja kirjo, kuinka tämä niin kuin selvä tunne tuo sitä informaatiota. Tuossa oli vain kaksi semmoista, vähän niin kuin kaksi äärilaita esimerkkiä, mutta voit varmaan kuvitella, että se informaation määrä, joka siitä tulee, niin se on aika valtava. Ja suurin osa siitä on myöskin hyödyllistä, mutta sitten on osa semmoista, jolta on vaan niin kuin syytä tavallaan suojata itsensä, ettei se kuormita liikaa. Esimerkiksi ihmisjoukot väsyttää ihan hirveästi tai tilanteet, joissa on ylipäätään, vaikkei se kohdistukaan itseen, mutta jos on paljon erilaista tunneenergiaa, niin ne on hyvin semmoisia kohtuullisen uuvuttavia, että tarvii tehdä jotain akkujen latausta sen jälkeen ja levätä ja oleskella luonnossa ja tämän tyyppisiä juttuja ja mahdollisesti myöskin niin kuin se paras tapa tuollaisessa tilanteessa
ikään kuin suojata itseään, on pitää se oma energia tiiviisti itsensä ympärillä. Ettei lähde kovasti sitä suuntaamaan ja kohdistaan ulospäin, koska silloin avaa sen energiasillan suoraan muihin ihmisiin. Ja riippuu niin tilaisuuden luonteesta, että kuinka auki siinä voi olla mikä milloinkin on tarkoituksenmukaista. Kyllä se niin kuin itse ihan maalaisjärjellä tietää. Mutta käytännössä keho on se vastaanotin ja tunne on se väylä, jonka kautta se informaatio tulee. Ja vaikka ei olisi selvä tunnetta, niin sitten meillä on nämä meidän emootiot eli tunteet, jotka kertoo aina sen. Et mä aina sanon, että tunne kertoo totuuden. Tunne on se, kun vielä ei ole päässyt tämä järjen analyysi tai sitten mahdollisesti ne rajoittavat uskomukset siihen väliin. Sen takia se on niin älyttömän tärkeä ja älyttömän hyvä. Tarja tässä kirjoittaa, että en ole oikein uskonut itseäni, mutta tämä selvensi hurjasti asiaa. Olen todellakin herkkä aistimaan, se on joskus kyllä aika rankkaakin. No mä allekirjoitan todellakin ton, että se on joskus aika rankkaa ja kiva kuulla, että selvensi asiaa. Jos mietit, että tunteella on kaksi kulkusuuntaa tai energialla on kaksi kulkusuuntaa, se laajenee tai se supistuu. Ja se on käytännössä se, mitä sen emotion kautta tapahtuu. Et silloin kun tunne, energia suuntautuu kohti rakkautta ja avautumista, niin energia laajenee, sun energia laajenee. Ja silloin kun sun tunne-energia kulkee kohti pelkoa, eli sitä niin kuin toista, jos ajattelee, että tunne-energia olisi jonkunnäköinen putki, toisessa päässä on rakkaus ja toisessa päässä on pelko tai suru tai tämän tyyppiset. Rakkauden suuntaan se laajenee, pelon suuntaan supistuu ja käytännössä keho on se vähän kuin soitin, joka kertoo, että mihin suuntaan tässä ollaan menossa. Että onko vaikka tämä suunta ja tämä tilanne sinulle hyväksi vai ei. Ja sitten on erotettava se, että onko tähän väliin tullut niitä rajoittavia uskomuksia. Esimerkiksi tänään tuli yksi maili siitä, että on pitkään haaveillut toiminimen perustamisesta. Ja nyt on tullut tiettyjä vastoinkäymisiä ja asia lykkääntyy. Eli kun asia lykkääntyy, se herättää mahdollisesti ahdistusta, se herättää pelkoa, se voi herättää toivottomuutta siitä, että eikö tämä koskaan onnistu, ja silloin tunne-energia supistuu. Ja se ei kuitenkaan tarkoita sitä, ettäkö se toiminimen perustaminen olisi väärä päätös, vaan jos ne niinku pelkoa tuottavat ajatukset on siitä välistä pois, niin silloin se on edelleen, että jos ajattelee vaan sitä toiminimen perustamista ja sitä, että mä oletan, että siellä on taustalla se ajatus ja toive, että pääsen tekemään sitä, mitä sydämestäni haluaisin tehdä. Niin se on edelleen se laajenemisen ja se rakkauden suunta. Ja silloin se juttu on niin kuin putsata niitä rajoittavia uskomuksia siitä välistä pois, ikään kuin raivata se tie puhtaaksi sille, että voi seurata sitä kutsumusta ja sitä rakkaudellista tunnetta ja fiilistä, joka sisällä kertoo kompassin tai navigaattorin tarkkuudella, että mikä se on se oikea suunta. Tunne on aina totta. Ja mikä sitten estää, jos mennään tähän, niin kuin tähän yhteen teemaan tässä? No tavallaan mä oon huomannut, että mä oon sitä muutamassa sivulauseessa tässä jo sivunnutkin. Ja se mikä estää on semmoinen, sitä voi kutsua niin kuin stressitilaksi tai sitä voi kutsua ahdistukseksi, mutta ylipäätään kyse on siitä, että on joku tuttu, siis itselle tuttu negatiivinen tunne, pahalta tuntuva tunne, joka on niin osa sitä arkipäivää, ettei oikeastaan edes huomaa muita tunteita. Eli silloin, jos sä mietit, että on niin kuin blankko taulu,
niin on hirveän helppo huomata erilaiset muutokset suuntaan tai toiseen. Mutta jos valmiiksi, jos käytetään tätä vastaanottimena on radio, sitä vertausta, jos valmiiksi on joku kanava tuuttaa täysillä päällä, niin silloin ei huomaa sitä, että mitä mahdollisesti muita signaaleja tähän vastaanottimeen olisi tulossa. Mutta sitten löytyy myöskin keino, koska se on aika normaali olotila todella monelle, se semmoinen jatkuva, jossain määrin ehkä pelon sekainen, huolestuneisuuden sekainen tai ahdistuksen sekainen olotila, niin varsinkin jos kiinnittää paljon huomiota mediaan ja uutisiin ja niin kuin sitä kautta, kun silloin ne väistämättä vaikuttaa siihen omaan olotilaan, koska eihän sieltä juuri muuta tule. Tai sitten on niin kuin isosti tapana murehtia tai huolehtia, tai on hyvin stressaava elämänvaihe menossa. Mutta siitä huolimatta on tapa kehon kautta löytää vastaus melkein mihin tahansa kysymykseen. Ja siihen teemaan hypätään sitten seuraavalla kerralla, että mikä se tapa on. Mä yritän opettaa sen mahdollisimman selkeästi, mahdollisimman sillä tavalla, että sitä pystyy kuka tahansa käyttämään, ja se on tosi tärkeää. Mitä mä olin sanomassa? En mä muista, mun katkesi ajatus ihan täysin. Niin siis sitä mä olin sanomassa, että sinne videon alle esimerkiksi katso tämän sitten koska tahansa, vaikka se ei olisi enää tämä live-hetki, mutta tulee kysymyksiä, niin laita sinne, koska kysymyksistä ja siitä vuorovaikutuksesta mä saan jatkuvasti ideoita siihen. Sitten mä tiedän, että mitä niin kun mielessä liikkuu ja mihin halutaan, mistä aiheista halutaan katsoa ja mikä kiinnostaa ja kirjoita jotain sinne kommenttikenttään. Ja on ihan superkiitollinen, kun olet mukana tässä tai katsot myöhemmin, niin ihana juttu. Ja jos tykkäät, niin kirjaudu kanavalle tilaajaksi, niin saat sitten ilmoituksen liveistä, joissa toimii ääni, ja liveistä, joissa ei toimi ääni, ja kaikista muistakin uusista videoista, joita tulee. Mutta sitä ennen katsotaan. Kati kyselee tässä, että miten katkaista suhteet menneisiin. Tarkoitatko menneitä tapahtumia vai edesmenneitä ihmisiä? Menneisiin suhteisiin, ettei valuta omaa energiaa. Tähän ihan semmoinen nopea vastaus, että esimerkiksi oman ajatusenergian katkaiseminen sinne suuntaan. Koska aina kun sä suuntaat omat ajatukset johonkin tiettyyn ihmiseen, sä avaat teidän välille energiasillan. Sillä tavalla käsitellä se asia, että kun tämä kyseinen ihminen tai jotkut tapahtumat teidän suhteessa tulee mieleen, sulla on tavallaan oikopolku siihen, että sä pystyt niinku klousaamaan sen taas ja sanoa sun mielelle, että mä en halua lähteä enää tohon suuntaan, mä oon klousannut sen. Ja tietysti esimerkiksi tuli energiana tai tuli elementtinä muuntaa energiaa ja rituaalit on hyvin voimallisia ihmisen psyykelle, niin voi tehdä semmoisen, että kaikki ajatukset liittyen johonkin tiettyyn ihmissuhteeseen, joista haluaa vapautua, kirjoittaa ne paperille, pistää nuotioon tai kynttilän pihalle, mutta tavalla tai toisella polttaa. Niin se on yksi. Ja sitten myöskin semmoiset, niin kun siis tapoja on monia, mutta kaikkien tapojen yhteinen nimittäjä on, että niiden tarkoitus on muuntaa energiaa. Että energiaa ei voi tuhota tai hävittää, mutta energiaa voi muuntaa olomuodosta toiseen. Esimerkiksi viha on voimakkain side kahden ihmisen välillä. Että semmoinen, että jos sitä miettii, että onko mun elämässä ihmisiä, viha on voimakas sana, mutta niin kuin inho, kiukku, eri variaatiot vihasta, se on äärimmäisen voimakas tunneside kahden ihmisen välillä. Mutta esimerkiksi erilaiset anteeksiannon harjoitukset ja anteeksiannon pointti ei ole koskaan hyväksyä sitä tai oikeuttaa sitä, jos itseä kohtaan on toimittu väärin, vaan anteeksiannon tarkoitus on vapauttaa itsensä siitä, mitä on tapahtunut.
Koska kun kantaa sitä kaunaa sydämessään, niin silloin se, joka siitä kärsii, on tämä ihminen itse. Se ei ole se, kenelle sitä kaunaa kantaa, vaan se ikään kuin se kauna syö itseä, syö sisältäpäin. Ja tämähän muuntaa sitten esimerkiksi kiukun energiaa, vihan energiaa, rakkauden energian suuntaan. Siihen on meditaatioita, ho'oponoponoo, tai voi tehdä EFT-naputtelun, mutta tämä Katin kysymys, että sen katkaista, ettei valuta sitä omaa energiaa, niin sen käytännössä tietää, että valuuko sitä vai ei, tietää siitä, että paljonko mun ajatusenergiaa kuluu tähän. Ja jos sitä kuluu paljon, esimerkiksi puhuu siitä asiasta paljon ystävien kanssa tai jotain vastaavaa, niin sitten tietää, että sille on syytä tehdä jotain. Ja sitten kun sitä ei enää ajattele eikä mieti, niin sitten tietää, että okei, tämä on done, tämä on tehty. Se oli menneisyyttä, se on takanapäin, se ei enää niin kuin liity tähän mun elämään. Merja kysyy, hei, olen näkijän polulla, mutta oliko sinne faseryhmä jossain? Siellä on faseryhmä, tai oli ihan alussa, mutta mä oon huomannut, että tai siis siinä ryhmässä ei tapahtunut mitään. Et mä loin sen sitä varten, että jos ihmiset haluaa harjoitella keskenään. Ja tämä tavallaan liittyy tuohon Katin kysymykseen, että kun energia valuu jonnekin suuntaan, että kaikki semmoiset vähän niin kuin keskeneräiset asiat elämässä, ne on semmoisia energia-aihioita, joihin se energia valuu. Ja mä itse pyrin niin kuin pitämään selkeänä sen, että ei ole semmoisia paikkoja, joilla ei ole funktiota tai tarkoitusta tässä hetkessä, jotka ei toimi, että sinne sitten suuntaa sitä energiaa. Eli suljin sen ryhmän, koska huomasin, että se tavalla tai toisella ei lähtenyt lentoon. Et vastauksena kysymykseen, että sitä ryhmää ei enää ole. Jos joskus tuntuu, että sille on uudestaan tarvetta ja näkee, että nyt tässä niin kuin energia liikkuu toisella tavalla, niin sitten ehdottomasti ei ole niin kuin temppu eikä mikään perustaa uutta ryhmää. Ja sitten kun näkijän polulta on tullut kysymyksiä, niin mä oon huomannut, että monella muulla mun verkkokurssilla ihmiset kirjoittaa niitä sinne alustaan. Mutta tässä on niin kuin tämmöinen erityispiirre tässä näkijän polun koulutuksessa se, että ihmiset laittaa mulle sähköpostiin viestiä. Että ne on ilmeisesti niin henkilökohtaisia ja niin syviä kokemuksia, että en tiedä tuntuuko se sitten paremmalta jakaa se mulle suoraan kuin siellä kurssialustassa. Mutta tässä on tämmöinen niinku jännä juttu, että olen tietysti kiitollinen jokaisesta mailista, mutta samalla ajattelen, että ne muut, jotka siellä polulla on, niin niitä olisi niin kiva lukea, kun näkisi, että mitä muut on kokenut. Mutta tällä kurssilla on tämmöinen jännä ilmiö, että se, niinku se informaatio kohdistuu mulle. Mutta palaan siihen ja perustan ryhmää, jos siihen tulee semmoisia merkkejä, että jees. Eli sitä johdatusta ja synkroniaa, että ryhmälle on taas tarvetta. Oo, täällä on ihania juttuja täällä. Kannattaa siis pitää lukulaseja päässä. Kiitos. Olet ihana valo ja viisas sielu, onpa kauniisti sanottu. Olen iloisen onnellinen, että olen löytänyt luoksesi. Ja tunteet voivat tulla esimerkiksi, kokin tunteet kulkeutuvat myös meihin ruuan kautta. Mitä mieltä olet tämmöisestä asiasta? Vitsi, teillä on hyviä kysymyksiä. Ehdottomasti. Ja kannattaa sen takia siunata se oma ruoka omalla tavallaan. Mä en tarkoita sitä niin kuin semmoisessa kristinuskonnollisessa kontekstissa, vaan semmoinen kaunis ajatus, että lähetän rakkautta tälle annokselleni. Ja jos itse tekee ruokaa perheelleen, niin tehdä sitä silleen hyvistä fiiliksistä, että sanotaan äkäisenä kokata. Että energia siirtyy ja esimerkiksi vesi kuljettaa energiaa, ruuissa on nesteitä, meidän keho on suurimmaksi osaksi vettä. On se emoto, joka tutki esimerkiksi, mitä vesikiteille tapahtuu. Hän tutki sitä laboratorio-olosuhteissa, jäädytti vesikiteitä, liimasi ensin pulloihin erilaisia tunnesanoja, rakkaus, pelko, viha, jne. Se oli Masaru Emoto, japanilainen tutkija. Ja hänellä on siis muutama kirja siitä ilmestynyt, ja ne on ihan ympäri maailmaa käännetty, ja
niistä aikoinaan puhuttiin paljon. En tiedä, onko siitä nyt 10, 15 vai 20 vuotta, kun Masaru Emoto teki sitä elämäntyötään. Mutta ne kirjat löytyy edelleen kirjastosta ja kaupoista ja muuta. Veden voima tai veden jotakin, mutta Masaru Emoto on tämä hepun nimi. Katsotaan vielä, tämähän on oikein Aare Aitta tämä chatti täällä. Merja, mitenköhän sitä saisi toisten tunteiden tuntemisen kontrolloitua paremmin? Tarkoitatko sä Merja, että toisten tunteiden kontrolloimisen paremmin? No ei oikeastaan saa, että mulla oli se, olikohan se ykköslive, missä oli tästä kontrolloinnista, ja sitten mulla on joku EFT-naputtelu itse asiassa tästä kontrolloinnista irti pääsemiseen. Eli emme voi työstää kuin omia tunteitamme, mutta sitten muistaa se, että jos paljon esimerkiksi bongaa ympäriltään vihaa tai kiukkua, niin se voi olla omaa piilevää vihaa tai kiukkua, joka sieltä tulee ulos. Et kääntää tavallaan se katse sisäänpäin aina myöskin silloin, kun tuntuu, että törmää paljon ulkopuolelta tuleviin semmoisiin tunteisiin, jotka ei ole niin kauhean mieluisia. Et se on se motto, että ei voi kun työstää vaan itseään, ei voi käytännössä muista vastata. Mutta voi olla, että sä et ihan tota tarkoittanut tuolla toisten tunteiden tuntemista. Joo, okei. No mä tulin nyt vastattua myöskin semmoiseen kysymykseen, mitä sä oot varsinaisesti kysynyt, vaan kontrolloitua sitä, kun tuntee toisten tunteita. Siinäpä onkin kuule pähkinä purtavaksi. Esimerkiksi just se niin kuin itsensä suojaaminen ja pidät sen huomion ja energian itsessäsi, että mitä enemmän niin kuin myöskin nostaa niitä omia tuntosarvia ylös ja sillä tavalla niin kuin tiedätkö, skannailee ympäristöä, niin sitä enemmän sä avaudut niille muiden tunteille. Eli oot vähän silleen, silloin kun haluat suojata itsesi, niin semmoisessa omassa kuplassa, niin silloin sä et niin tunne sitä muiden. Ja sitten voi vetää semmoisen kuvitteellisen vetoketjun tästä kiinni, että jos sä mietit, että solar plexus on se tunteiden vastaanottamisen keskus, niin se auttaa ihmeesti, kun mielikuvissaan vetää vetoketjun kiinni tästä edestä. Mä en ole varmaan ikinä tavannut yhtään ihmistä, joka muistaisi tämän tehdä silloin, kun on tarve. Ainakaan riittävän usein, siis itseni mukaan lukien. Mutta jos sä Merja muistat, niin aivan loistavaa, koska tämä keino toimii loistavasti. Esimerkiksi jos on menossa palaveri, jos tietää, että siellä on riitasaa tai muuta, niin vetää ensin vetskarin kiinni. Eli tuolta juurisakrasta tänne otsalohkoon ja on semmoisessa omassa kuplassa. Niin se toimii erittäin hyvin. Ja sitten tämä mun suosikki arkkienkeli Mikael on semmoinen, että sen mä yleensä muistan, niin kuin pyytää sen suojauksen eteen, taakse, oikealle, vasemmalle, yläpuolelle ja alapuolelle. Ja sit musta tuntuu, että sen Mikaelin suojaus on siinä mun ympärillä ja niin se onkin ja se toimii. Eli hakee se itselle sopiva tapa. Kiitos Merja, toi oli ihan loistava kysymys. Kiitos Kati, ole hyvä. Ja vielä Maarit ja sitten pistetään tämä homma purkkiin. Maarit, kun pahoittaa mielen, minulla menee kuitenkin se päivä rämpiessä siinä tunteessa. Tiedän kyllä mielenvoiman, ajattele positiivisesti, seuraava päivä taas on eri. Kyllä Maarit, se on helposti just näin, että kun missään yhdessäkään tunteessa ei ole mitään pahaa. Kaikki tunteet on tarkoitettu koettavaksi ja elettäväksi ja tunteiden tarkoitus on tuoda sitä informaatiota. Eli ei meistä ole tarkoitus tulla semmoisia tefloneita, että mikään ei tunnu missään ja kuka tahansa sanoi mitä tahansa tai oli mitä ristiriitaa tahansa, niin mä oon aina ihan, että jee, ihanaa, kaikki on tosi hyvin. Mä en ainakaan halua olla semmoinen teflon tyyppi. Mutta se juttu on niin kuin säkin tuosta sunkin tekstistä lukee, että seuraavana päivänä taas on uusi päivä.
Ja se on hirveän hyvä muistaa, että nukkuu yön yli ja tekee vaikka illalla ennen nukahtamista sitä duunia, että saa itsensä löytää semmoisen näkökulman, että on paremmassa tunnetilassa sen asian suhteen, koska alitajuinen mieli tekee työtä yöllä. Ja on hirveän tärkeää alitajuisen mielen suhteen nukahtaa hyviin ajatuksiin. Ja näihin sanoihin on ehkä hyvä lopettaa tämä, että tehdä illalla just ennen nukahtamista vaikka joku ihana mielikuvajuttu, ihan mitä tahansa, mikä tuo itselle hyvän olon. Sen takia mulla on se meditaatio siellä, tai ne muutamakin meditaatio, mikä sopii hirveän hyvin just ennen nukahtamista, että ihmiset pääsisivät nukkumaan hyvissä, rakkaudellisissa fiiliksissä. Niin silloin mieli tekee niin kuin sitä hyvää työtään sun hyvinvoinnin eteen yön aikana, eikä lähde pyörittämään stressiajatuksia yön tunteina. Super iso kiitos teille. Kiitos, kiitos. Ihanaa. Pistän näitä linkkejä ja sydämeitä meitä sinne kuvaukseen ja kiitos kun olitte. Ihanaa päivää. Moikka!